Heippä hei vaan kaikki katsojat. Minulla on aamuluukki. Sen verran, että vähän räpsyä laitoin kyllä. Ja naaman putsasin ja laitoin sitä. No, nyt oli niin, että mulla ei enää ole kasvorasvoja minkäänlaisia. Kaikki on viimeisistäkin katkassut ja kaivanut. Ei yhtään rasvaa ole nyt. Niin sitten otin ihan perus tämmöisestä jostakin pullosta tuota perusrasva. Otin sitten siitä naamaan. Ja niinhän moni ihminen käyttääkin perusrasvaa naamassa. Joo. Heräsin siihen, että kuulu ääniä ja olaimäntylä oli herännyt. Se ihan selvästi laittoi siellä takkaa päälle ja tämmöistä. No, sitten minä ajattelin, että minä olisin kyllä vielä halunnut nukkua, mutta sitten, että nyt on sunnuntai aamu. No, toiset ihmiset nukkuu, mutta kyllä nyt jotakin pitää saada päivän aikana tehtyä. Ei mitään isoja asioita, jos ruokaa ja sillä lailla. Mutta kumminkin päätin, että minäpä herään nyt. Ja eihän minä ole teillekään puhunut mitään, ne pitää nyt joku terveinen lähettää teille. Että täällä ollaan. Niin. Lämpöpumppu toimii. Se korjaaja sitä kävi perjantaina, vaikka oli sovittu, että ei silloin. Oli tosi hyvä, kun se oli sitten soittanut kuitenkin aamulla Olavi Mäntylälle ja sanonut, että jos kuitenkin. Ja niinhän se tuli. Mitä minä ihmettelinkin, että miksei perjantaina voi tulla, kun me ollaan vasta illalla menossa Ellan tuonne tanssiaisiin. No kato nyt, kun räpsy. Ei räpsy, vaan no räpsyy ja räpsyy. On takkua. Se kävi ja teki jonkun tunnin siinä hommia. En minä nyt sillä lailla seurannut sen tekemisiä. Minä kävin vaan morjestamassa ja sanoin, että minä menen nupun kanssa tänne minun huoneeseen, että kun se niin kovasti haluaisi tutkia ja haukkua ja näin. Niin tuota, kattokaa, kun lähtee tukkaa. Annaan nyt vaikka tuo ponnari tuosta. Joo, se teki homman siinä ja sitten se jossakin kävi välissä. Mistä sitä tietää, vaikka olisi ihan vain vessassa jossakin käynyt. Olisiko kehannut meillä käydä, vaikka vessa oli aivan vieressä siinä, missä se teki. Taikka kylpyhuone. Kato, aivan. Äsken niin kuin hengitin, niin tuli semmoinen niin kuin astmanen semmoinen hinku. Ei, kyllä kauheasti lähti hiuksia taas. No, kumminkin. Niin tuota, että missä asioilla takasyömässä tai jotain tämmöistä varmaan kävi siinä välissä. Ja sitten tuli uudelleen ja tuota. Piti katsoa tuonne vilkasta tuonne alle, katsoa, kun siellä on minun villasukat, näin, miten ne nyt on, näin. Niin tuota, piti laittaa paljaat varpaat niiden päälle, ettei ole kylmä. En ole vielä sukkia laittanut, minähän olen yrittänyt vinkata Olavin Mäntylälle, että hoija mun jalat. Kato, kun esimerkiksi eilen aamulla, se on nyt ottanut niin kuin elämäntehtäväkseen rasvata kahta nuorimpaa poikaa. Kun tämä toisiksi nuorinkin on nyt viikonlopun täällä, niin tuota, sillä lailla rasvata, että kun niidenkin iho ei mikään paras ole. Että tämän nuorimman iho on ollut tähän asti ihan hyvin, mutta nyt sillä on myös semmoinen, heti huomaa, että se on perinnyt tämä atoopise. Niin niillä on myös semmoisia raapimia, ei sillä lailla kuin minulla, mutta kumminkin niin kuin kaulassa ja tuota, käsivarsissa ja jalakoissa ja tällä lailla, niin kuin jalkavarsissa. Mitkä ne nyt sanotaan? Pitkät varret. Miten sanotaan, että jaloissa, kun ei tarkoita, että varpaissa? Niin. No oli miten oli. Taas tuli tuommoinen kauhea huuhdatus tuosta, mikä tekee multa tuloa tuommoisia kummallisia ääniä välillä. No. Niin se eilen aamulla, kun minä siinä touhusin muita asioita ja se rasvasi näitä poikia, niin se sanoi sitten niin hellyttävällä äänellä, että minä hoidan vaimon jalat. Sitten kun hän on ne hoitanut, sitten kun hän oli hoitanut pojat, niin sitten kun olisi tullut minun jalakojen vuoro,
niin sitten se sanoi, että hän käy nyt siellä kompostilla, hoitaa sen kompostin, kun minä laitoin sille viestiin, oliko se sitten perjantaina justiin, että kun minä kävin ennen kuin se korjaaja tuli, niin viemässä valtavan lastin kompostia. Te näittekin jossakin videossa, minkälainen hirveä kompostiläjä meillä oli sisällä. Niin minä kävin viemässä, niin en minä saanut sitä luukkua kiinni. Kompostin luukkua ei saanut kiinni. Kun minä avasin, meillä on kaksi vierektystä sellaista lämpökompostoria, niin minä avasin sen laitimmaisen, kun se oli tukkinut vuorannut sen toisen ihan täyteen luntakato, että pysyy lämpö sisällä ja näin. Mutta tähän oikeanpuolimmaiseen oli tullut niin kuin varpaan jäljet, että siihen pystyi hyvin niin kuin tulemaan ääreen. Niin kun siinä kompostissa, kato, siinähän komposterissa on sellainen lailla, että kun sinä tarvitset kahta kättä. Ensin laittaa ne johonkin maahan ne astiat, mitä oot tuonut. Sitten toisella kädellä otat semmoisen kumilenksun irti siitä semmoisesta tuollaisesta. Nui, kumilenksu pois ja sitten toisella lähdet kankeamaan sitä, tätä juttua. Ja se on pantava niin pitkälle, että se jää niin kuin lukkoasentoon. Että sitten pystyt kaataa, kato, tällä lailla astia sinne. Niin se oli aika täynnä. Se oli niin täynnä, että siihen ei olisi kannattanut yhtään mitään laittaa, koska ne entisetkin roskat oli siellä luukun mukana. Niin minä sitten katsoin sitä vasemmanpuolimmaista ja käänsin katseen takaisin siihen oikeanpuoliseen, kun siinä oli, kato, se vasemmassa oli niitä lumivalli. Niin mä en mä tuonne lähde kömpimään. Niin, vaikka se on ihan ääressä. Mutta silti pitäisi mennä siihen eteen ja taas sama homma avata ja näin. En viittinyt. Niin kajoin ne minun kaikki jutut siihen päälle. No eihän se kansi kiinni mennyt. Sehän jäi tuon verran auki. Talvipakkasella. 21 astetta oli silloin pakkasta. Niin sitten minä laitan viestiä Olavimäelle. Kun tuut kotiin, laita se kiinni. Että minä en pysty siihen vasemmalle menemään. Että se valli pois siitä, jos meinaat, että akka laittaa varpaat siihen. Niin. Niin nyt sitten vasta eilen minä muistin sitä, että kyllähän sinä oot sen käynyt laittamassa kiinni. Niin se sanoi, ei oo muistanut. Niin se sitten meni jollakin lapiolla, kaivo siitä, kato enimmät pois ja laittoi sinne toiseen. Niin minä sitten kysyin sitten myöhemmin, ei nyt heti sen jälkeen muistanut kysyä, mutta mä kysyin, että kävikö sinä laittamassa? Joo, mahtuuko siihen vasempaan menemään? Niin nyt mä en muista, mitä se vastasi, mutta sinnehän se on mentävä nyt sitten vasemmalle. Ehkä se kaivo siitä pikkusen lunta pois, että minulla on varpaan jäljet. Niin. Joo. No kumminkin oltiin siellä tanssiaisissa. Kyllä oli Ella niin kaukana minusta, katoi. Kaunis ja kaukana. Kato, kun me tultiin, siinä oli taas riidan aihe. Kato, kun minä haastan aina riitaa Olavi Mäntylän kanssa. No. Se rupeaa tekemään 4 aikaa jo lähtöä. Ja tanssiaiset alkaa 6:00. Ja niin kuin tästä puhutaan nyt perjantai-illasta. Mä, että ei hyvänen aika, ei me olla menossa liika ennen, kun se on niin hätäinen aina menemään joka paikkaan. No sitten me 5:00 lähdettiin ajamaan. Ja oltiin sitten siinä kuule, taikka en minä muista milloin me lähdettiin ajamaan, mutta me oltiin niin kuin reilusti. Eihän me 5:00 lähdetty ajamaan. Mehän oltiin 5:00 siellä. Mehän oltiin 5:00 siellä hallilla, kun se 6:00 aukesi. Minä koko matkan näin naputin. Aja hiljempaa, meillä ei ole mitään kiirettä. Sitten tultiin hallin luo. Joka paikka täynnä autoja. Joka paikka täynnä autoja 5:00. No, sitten me päästiin sinne niin kuin hallin, jos joku tuntee sitä aluetta, niin hallin tuota sinne, sitähän on remontteerattu ja siihen on tullut lisää siipeä ja kaiken näköistä jännää. En minä tiedä, mutta ainakin ulkoapäin näyttää erilaiselta, että on tullut jotakin uusia portaita ja tämmöisiä. Sitten mentiin sinne niin kuin kaupungin puoleiseen. Että ne oli niinku täyttänyt sieltä kauemmasta päin niitä. Sitten mentiin sinne kaupungin puoleiseen, joka on ihan siinä ääressä. Ja ne sitten sieltä ohjasi, että käänny. Ja sitten siellä oli taas ohjaaja tänne. Niin me päästiin kuule ihan siihen viereen.
Ne ohjas meidät siihen ihan ääreen. No, se sanoi se ohjaaja meille, kun Olavi Mäntyrä aukasi ikkunaa, että ajat tuohon sähkötolopalle. Mitä ne on, kato, kun siinä oli kaksi vieretysten semmoista sähköauton latauspistettä. Niin sitten, ai tuohon sähköpaikalle. Joo, kuka sitä nyt tässä tarvii? Niin se ajaa siihen vasemmanpuolimmaisen, joka oli niin kuin ensimmäisenä vappaana siinä, niin siihen sähkötolopalle. Niin sen olemattomän perässä, tai meidän perässä tuli toinen auto hienolla autolla. Ja huikkas, nousi autosta ja huikkas, että meinaatko ladata autoasi siinä? Ja olemattomän ei, että tuo käski ajaa. Niin sitten sovittiin siinä, se tuo oli kans siinä vieressä, sovittiin, että me ajetaan sille oikeanpuolimmaiselle sähköpaikalle. Kun meidät oli jo ajatettu sille väylälle, niin kuin, ettei sieltä olisi muuta kuin takaisin tulemalla päässyt sitten. Niin? Sitten kun Olavi Mäntylä vähän peruutteli ja laittoi siihen oikeanpuolimmaiselle, ja se toinen sai sitten laittaa siihen vasemmalle. Miksei se voinut ajaa siihen oikeanpuolimmaiselle? En minä tiedä, mikä siinä oli vikana. No kumminkin. Ajattiin sitten, että oliko se sitten, että toinen oli latauspiste. Minun mielestä sillä oli kaksi. Voi olla, että mä en ymmärrä, että mikä on latauspiste ja joku muu, mitä siellä tehdään. Minä tiedän. Kaksi semmoista erikoisen näköistä paikkaa oli. Ajattiin siihen oikeanpuolimmaiselle ja Olavi Mäntynä sanoi autossa. Varmaan se mietti, että tuota autoa ei tarvitse ladata. Ei sen takia, että meidän auto olisi aivan upea, eikä sitä, se tarvitse mitään latausta. Mutta kun se on niin vanha ja likainen. Niin hävetti ja naurettiin siinä ihan hirveästi autossa. Niin, ja sitten se auto ajoi siihen meidän viereen ja oli niin kiiltävä ja kaunis auto. Ja toisilla on ja toisilla ei. Joo. Mutta ei siinä mitään, se oli kauniit tanssia. Sitä, mitä mä sanoin siitä, että se oli niin hirveän kaukana, niin sehän oli hirveän kaukana minun lapsi. Siellä oli niin paljon porukkaa. Ihan valtavasti. Ja sitten Ellan kummitäti tuli sinne kanssa, mutta me nähtiin sitten vasta niin kuin juhlan jälkeen siinä, kun se oli seisonut siinä meidän takana jollain lailla, kun ei ollut tilaa. Ei me oltu nähty sitä. Taikka minä en ainakaan ollut nähnyt sitä. Niin miksi mä katson tuonne korkealle? Silmälasi. Yksi katsoja oli laittanut minulle viestiä, että kun se oli nähnyt, kun minä tämmöisellä niin kuin roiskeet roiskuu, niin se sanoi, että on olemassa semmoisia silmälasin pyyhkintärättejä. Minä en ollut semmoisesta tiennyt mitään. Kato semmoisia rättiä, millä minä naamaa voin putsata ja tuota vauvan pyppyä voi tuota putsata. Niin se ollaan siellä silmälaseille. Niin se laittoi kuvan yhdestä semmoisesta, että ei siitä rätistä, vaan siitä pakkauksesta laittoi kuvan, että tämmöisiä voi ostaa. Niin ei roisku niin mahdottomasti. Minä laitoin heti välittömästi, kun mä sain sen tietää, niin Olavi Mäntylälle sen valokuvan, minkä tämä katsoja lähetti minulle, niin laitoin sille eteenpäin, että osta tuommoisia mulle. Ei se vielä ole ostanut, kun ei se ole sillä lailla ollut missään isossa kaupassa nyt. Niin en mä tiedä, voihan täällä paikallisestikin olla, mistä minä tiedän. Voihan niitä olla. Mutta joku päivä Olavi Mäntylä ehkä tuo minulle sellaisia. Niin voi kokeilla, että miltä ne tuntuu ne. Kato, jos te näette räkä lentää, niin se on ihan minun räkä. Ei kenenkään muu. Eikä se tule ihan teille asti kuitenkaan. Hyvä. Onneksi ei ole vielä semmoisia TV:tä, että tulisi räkä perille asti. Vai mitä? Nyt on taas tätä sinipunaa, kun oli niin kuivat huulet. Niin. Tanssiaisista vielä sanon, kato, kun siinä lähetyksessä, minkä minä lähetys kun mukaan niin hieno, minkä tuun tekemään siitä, niin meillähän oli kato tavalliset puhelimet, jolla kaukaa yritettiin kuvata, niin jos zoomas, niin sehän oli heti niin rakkeista se kuva. Niin. Niin sehän ei tule hirveän laadukas lähetys minulta sitten, mutta tässä nyt puhun ne asiat sitten, kun en mä siinä sitten lässytä. Sillä lailla, niin paitsi jossain videopätkässä, mitä minä olen kuvannut tässä, niin Olavi Mäntylä, kuvaa sinäkin! Tämmöinen taustamölinä voi kuulua siinä. No,
Ja sitten kun toisten kaljut on edessä. Kun en minä jaksa korkealla pitää käsiä, niin minä pidän tällä lailla. Ja sitten välillä edessä jossain pari riviä eteenpäin niin joku setä vanha pappa nousee seisomaan siellä. Ei pysty kuvaamaan niin hyvin. Ja siellä ne tämän Anette kaverinsa kanssa tanssivat parina ja kyllä oli niin kaunista katsottavaa. Vaan olivat niin kaukana. Kyllä ne välillä tuli siihen lähemmäksikin, mutta minä en tiedä, olisiko pitänyt mennä ihan ekkaan riviin vai sitten ihan viimeiseen vai mistä se olisi. Niin kuin, no ei nyt viimeisestä voi millään lailla kuvata. Mutta sitten kun ekassa on, niin siinä on ne kaukalo jonkunlaiset. Ei ne ollut semmoiset kaukalot, vaan joku häkkijutut oli siinä eessä. Semmoiset, niin kuin, että jos istualtaa olisi ottanut, niin olisi pitänyt melkein häkin läpi kuvata. En minä tiedä, olisiko pitänyt. No kumminkin. Sitten tuli se vanhempaintanssi, niin Olavi Mäntylä lähti sitten puikkelehtimään. Sinne oli vaikea päästä, kun ihmisiä joka paikassa, ja ei ollut sitten justiin ääressä portaat sinne. Niin siellä oli hirveä, siellä meni varmaan sanotaan, että 5 minuuttia siitä, kun se lähti omalta paikalta, niin se oli kentällä, jos ei 10. Että kyllä se tuntui tosi pitkältä ajalta. Ja näin kuin Ella siellä ootteli sen kaverisen kanssa, että milloin ne tulee he tanssittamaan. Niin minä en sitten mennyt tanssittamaan, olisinko minäkin voinut sitten mennä. Olisinko minäkin voinut, kun minä olen sen synnyttänyt. Mutta yleensä on niin kuin, että tytölle se poika, se isä tanssittaa. Voi se äitikin varmaan. No minä en sitten lähtenyt, kun mulle tuli sellainen ahtaan paikan kammo siellä, vaikka mä istuin siinä vasemmalla. Koko ajan ihmisiä ramppas eessun taas siinä. Samat ihmiset 10 kertaa varasivat siitä 5 paikkaa tai 6 paikkaa. Ja eessun taas, anteeksi vielä. Ja mä oon niin paksu, että minun pitää joka kerta nousta sinne käytävälle tai sinne portaikkoon, kun ne kulkee. Ja sitten ne on hakenut taas jonkun ihmisen sinne istumaan. Ja taas anteeksi, lähtee hakemaan seuraavaa ihmistä sinne istumaan. Ei se mitään, kyllä minä ymmärrän. Pakkohan niitä on kavereita saada sinne samaan paikkaan. Joo. Mitäs muuta? Taas mä rupean lamppua kahtomaan. Se on ärsyttävä tapa mulla. Minkä takia mä katon lamppua? Typerää. Joo, ja lamput on väärin säädetty. Minä katsoin sen yhden lähetyksen. Minulla on ihan väärässä kohtaa nuo lamput, niin kuin on nytkin. Tuo silmälasin sanka näkyy. Eli tuo lamppu on väärässä kohdassa. En rupea kesken nyt vääntämään. Olkoon missä lystää. Joo. Anteeksi. Sitten ne siellä kauniisti tanssi. Ja välittömästi, kun ne rupesi tanssimaan, niin minä huitosin niitä, että tulkaa sinne keskemmälle. Eli olko siellä, että minä saan kuvattua. No, sitten siihen tuli välittömästi, kun ne rupesi siinä tanssimaan, niin tuli 4 miestä kuvaamaan siihen minun eteen. Näin, tällä lailla. En minä näe mitään. Sitten minä yritin tällä lailla kuvata ja tällä lailla kuvata. Aina missä rako oli. Niin, jotenkin sain kuvattua, mutta niin, ehkä jollain lailla. Niin. On meillä parempiakin kameroita, mutta ne on nyt hautautunut tämän kännykkäpuumin kautta niin kuin sillä lailla, kun ajatellaan, että ihmiset käyttää kännyköitä. Jopa me käytämme kännyköitä. Ne on niin käteviä ja ne on aina mukana. Niin ei sitä jaksa sitä isoa rehjäkettä kantaa. Sellaisia järjestelmäjuttuja. Ei viiti. Ei millään. Ja sitten meillä on sellainenkin kamera, joka on niinku, ei ole sillä lailla järjestelmä, mutta se on niinku siitä astetta pienempi. Tai semmoinen. Niin sellainen iso, semmoinen kuitenkin mötiskä. Ei sitä enää. Ei tuu oikein käytettyä. Se on vaan fakta. Mä oon joskus kysynytkin Olavi Mäntylä, että pitäisikö meidän myyä ne pois. Joku haluaa ostaa tuollaisia kameroita. Ei hän halua myyä niitä pois. Onko meillä peräti sellainen vanha-aikainen järjestelmäkamera, sellainen, joka ei ollut niinku, digi? Meillä on sellainenkin. Meillä on varmaan 3 kameraa. Niinku yksi sellainen järjestelmä, jossa ei ole digi, ja sitten 2 sellaista digiversiota.
Ja sitten plus niitä pikkusia poketteja, mitä on kaikilla ollut. Niitä on vieläkin. Tänään on laskiaissunnuntai. Tänään pitäisi olla laskiaispullaa, eikö? No ei joo. Eilen minulla oli pullan leipomispäivä, taikka sillä lailla, että minulla oli semmoinen asenne, että tänään leivon pullaa. Mutta siinä vaiheessa, kun sitten vihdoin päätin, että nyt ruven tekemään taikinaa, niin ei ollut maitoa. Totta, sen pystyy tekemään vetteenkin. Mutta ei ollut sitten inspiraatiota enää ollenkaan. Se loppui hyvin nopeasti, koska siinä on kova vaiva. Jonna on antanut meille sen muuden vanhan sellaiseen yleiskoneen. Sillähän minä olisin sen survauttanut sen taikinan, koska minä enää viitin, niin kuin mulla ei ole niin vahvat sormet, että minä jaksaisin sen taikinan varpailla. Varpailla tehdä! En kummillakaan sormilla enkä varpailla. Kyllä ne on muuten taitavia ne ihmiset, jotka niinku, joilla jostain syystä kädet ei toimi. Taikka ei ole edellä, niinku, voi olla hyvin tynkäset kädet ja semmoset. Jotka niinku varpailla osaa tehdä asioita. Eikö ole ihmeellistä? Se on niinku niin, mä seuraan joskus, myös TikTokissa on ollut sellaista. Joku tekee niin, että se ihan niinku kirjoittaa varpailla ja maalaa. Mutta kun en mä muista sen nimeä. Mä oon TikTokista huono etsimään. Ja sitten siellä pitäisi vissiin tehdä niin, että jollain lailla merkata, että mistä oot niin kuin hirveästi kiinnostunut. Niin ei nyt tule aina tehtyä. Niin. Ei muista sitten yhtään, ei muista minkä niminen. Mutta tykkään. Oon hirveän, niin kuin kunnioitan hirveästi niitä ihmisiä, joilla ei ole kaikkia. Myös niitä, jotka on sokkeita ja tällä lailla, että joutuvat niin kuin sen kuulon varassa, kun kaikilla muilla mukamas, mutta monilla ihmisillä on ne kaikki aistit käytettävissä. Niin silloin aistit toimii huonommin kuin niillä, jotka niin kuin joutuu tai saavat tai miten kukakin asentoituu, vaan vähemmillä aisteilla toimimaan. Niin se on ihan hirveän kunnioitettavaa. Silloin oli aikoinaan noiden isojen veljesten luokalla oli sellainen sokea poika. Ja hänellä oli pikkuveli, joka myös oli sokea. Niin ne oli kyllä niin taitavia. Hirveän taitavia. Kaikilla tavalla. Mm. En ole seurannut heidän menemisiään, mutta varmaan elämä tuo paljon asioita sellaisille ihmisille, jotka joutuu niin kuin opettelemaan jotenkin eri lailla tämän maailman tässä ympärillä. Näin mä ajattelisin. Mm. Onkohan ketään katsojissa, jolla on joku aisti poissa? En tiedä. En voi tietää. Joo. Niin, siitä nyt yhtäkkiä loikkaan. Kato, kun se Olavi Mäntylä lupasi minun jalat hoitaa, niin se ei ole hoitanut. Kun se luetteli, että ensin poikien jalat, ei kun vartalot, sitten hän kompostit ja sitten hänen pitää tehdä jotain hakemuksia ja sitten hän minun varpaat. Ei ole vieläkään hoitanut. Ja minulla on hyvin korppuset. Ne on ihan siis niinku huonommat kuin mitä silloin viime vuonna helmikuussa, kun käytiin kaverin kanssa hoitamassa jalat. No vielä korppusemmat nyt, kun oli alkutilanne silloin. Voi että mua! Mutta kato, kyllähän se on niin, että en mä ylety noihin jalakoihin. Mulla on niin valtava tuo maha ja tyrä, että en minä niinku sinne jalakoihin hoija. Millään lailla, jos mä oon suihkussakin, niin en minä rupea. Ohan mulla se kato se suihkutuoli, kun silloin kun minä olin tosi huonossa kunnossa, niin minut tavallaan kannettiin melkein siihen suihkutuoliin. Minä olin niin huonossa kunnossa. Ja se on vielä se suihkutuoli siinä, että voishan minä istua siihen suihkutuoliin ja hinkata varpaita, mutta siltikin ei tämä ole ylettyä varpaisiin, vaikka istuallaan on. Jotain olisi tehtävä. Niin. Mutta ei mulla muuta nyt sitten. Heipä hei!